Hei taas! Ja toisessa jaksossa piti olla tämä kiitos kun katsoit. Niin tämä tuli. Kiitos kun katsoit. Ja kiitos kun katsot sen videon. Ja hetki. Onko sulla joskus ollut pissahätä ja tullut pissat housuun? Mulla ei. En ainakaan muista. En tiedä. Heippa! Ei tässä mulla mitään muuta sanottavaa ollut. Vain tämä sanokka. Että nämä on mun tietyt puvut. Harvoin mulla on tällaisia. Niin heippa!